Mega Herkules. Urhea supersankari, joka omaa laajasti erikoisvoimia. Omalaatuinen superpuku. Jorma, Wilhelmin paras ystävä ja hänen kämppis. Tekee hänen kanssa videoita. Hän on hieman mulkku. Wilhelmi. Hän on nuori poika, Jorman paras ystävä. Jäänyt 5 kertaa luokalle. Hänestä tulee myöhemmin uusi Mega Herkules. Mummo. Random mummo, joka käy useasti lähikaupassa ostamassa suolakurkkuja ja kivenäisvettä. Elää yksin. Pahis. Mega Herkuleksen arkkivihollinen. Näyttää luurengolta, joten häntä kutsutaan herra luurengoksi. Hei, tuonne Wilhelmi, katton tää intro! Wilhelmi! Haloo? Joo, moro. No moi. Missä sä oot? Kun mä tekin tämän intron valmiiksi, näyttää aika hyvältä. Sillä välin toisaalla. Herkules suostui jonnekin helmöi. Joo, mitä nää tekit se atmosfäärisi? Niin, mä laitoin sen 72% transparent, se hohtaa nyt kivasti. Laitatko nää yhtään luminanseasi? En laittanut, se ei oikeesti. Mä sanotaan, ettei siitä semmoista hikiistä. Katso, niin näet ite, ei se oo niin huono. Mitä saanaa? Mitä Pois! Mitä? Mikä tän? Pois mun kassien päältä! Oho. Kuuntele poika, sun pitää jatkaa mun tehtävää. Mä en pysty tähän enää. Ota mun voimat ja käytä niitä hyviä. Tässä on naamiosi. Aina kun pidät sitä ylläsi, niin muista. Tämä naamio edustaa oikeudenmukaisuutta ja se on siirtynyt sukupolvelta sukupolvelta. Mitä helvettiä sulla on päällä? Tämä on oikeuden puku. Se edustaa Joo, ei kaikkea kiinni, hyvää tässä ei kiinni. maailmassa. Ja olen valmis puolustamaan sitä myös. Ja. Nois. Mun reppu! Mun reppu! Ei saa! Tapaamme jälleen. Kuka siellä? Mistä nää saat mun numero? Olen takanasi. Muistatko minut? En. Olen uusi Mega Herkules. No sitten tästä tulee entistäkin helpompaa. Taistele.
En olisi halunnut tehdä tätä, mutta et jätä minulle vaihtoehtoja. Juokse. Voi ei! Voi kyllä. Mitä ihmettä? Käytä voimaa. Fyysistä voimaa sekin idiootti. Tästä hetkestä lähtien sinä olet oikea supersankari. Kunhan Gold loppuu. Kaksi tuntia karvasta. Mä vihaan matiikkaa. No mitä?